Päällä. Se on päällä. Joo. Eli tosiaan tänään oli tarkoitus puhua vähän harrastelentämiseen vaikuttavista sääilmiöistä. Ja tosiaan tässä on laitettu vähän näitä asioita, eli siinä on säätietojen hankintaa koskevista määräyksistä ja lennonsuunnittelusta ensin alussa, mitä määräykset sanoo, sitten nuo sääminimit, sitten niitä tietoja meillä on käytettävissä ja säätietoja lennolla, sääilmoituksia, sitten tulee vielä noiden ilmiöiden taustaa, eli se on lähdetään siitä kautta liikkeelle, että ensin tulee tuo määräystausta, mitä määräykset sanoo, mitä meidän pitää harrastelentäjinä huomioida säästä ja sitten lähdetään eteenpäin. Eli tuossa on ensinnäkin säätietoja koskevia kansainvälisiä määräyksiä, eli ICAO on Annex 6, Operation of Aircraft, niin eli siinä näkee suoraan, että eli kun lähdet lennolle, niin sun pitää katsoa, että sen hetkisen säätiedot, eli tässä tapauksessa metariasiat näyttää semmoista keliä, että sä voit lähteä. Myöskin sitten nämä kehittyvä sää niin kuin on semmoinen sitten, että sä pääset myös takaisin sieltä, että ei pelkästään, että päästään lennolle, vaan päästään myös takaisin sitten. Niin paitsi tietenkin tapauksessa, jos on yksisuuntainen reitti, niin perille pääsy joka tapauksessa on tärkeää. Juuri näin, nimenomaan. Ja se, että monesti se vaihtoehtoinen toiminta sitten, että jostain syystä, jos se sää olisi jotenkin marginaalinen, niin olen sitten varautunut siihen sitten, että mitä mahdollisesti tekee tuon karttoja, muiden kenttien karttoja, polttoainetta ja tämän tyyppistä mukana sitten, että ei joudu sitten pulaan sen takia. Tuossa on nyt OPSAM 1-1 lentosäännöistä, eli tuossa on nyt ensinnäkin nämä termit, mitä siinä alkuosassa on sanottu. Eli tuossa on nyt erityis VFR-lento ensinnäkin, eli VFR-lento, joka lennonjohto on selvittänyt suorittavaksi lähialueen näkölentosääolosuhteet huonommissa sääolosuhteissa. Ja kun PPA-lupakirja saa, niin sehän ei itsessään vielä oikeuta ajamaan sitä erityis VFR-lentoa, vaan siinä oli tosiaan nämä tietyt vaatimukset 100 tuntia, CPL, ATPA-lupakirja, sitten piti olla yölentokelpuutus, perusmittainen lentotaito todettuna ja tämän tyyppisiä asioita sitten, että sitä voi sitten erityis VFR lentää. Ja Malmilla esimerkiksi erityis VFR, niin monesti esimerkiksi johtuen noista kiitoteiden käytöstä Hesamantaalla, niin voidaan ajaa esimerkiksi laskukierrosta erityisverkko sillä tavalla, että periaatteessa näkyvyys on hyvä, mutta se pilvikorkeus on alle 1500 broken, niin silloin pystytään kuitenkin laskukierrosta vielä lentää ja lennonjohto antaa siihen luvan. Sitten tuossa on lentonäkyvyys, eli siis näkyvyys ilma-aluksesta sieltä ohjaamosta eteenpäin. Eli ilma-aluksen päällikkö sitten toteaa sen lentonäkyvyyden, mikä se on. Ja siinä on hyvä käyttää sitten referenssiä, että kun lentää, niin jonkun katsoo kartasta, että paljon tämä etäisyys tämä on, ja sitten pystyy arvioimaan siitä johonkin maapisteeseen nähdä, että paljonko se lentonäkyvyys sitten olisi. No tuossa nyt näkyvyyksistä yleensä vielä, että siis suurempi selvitys, joo. Musta kohe vale taustaa vasten tai 1000 kandelan valot, niin ne on näitä mitä tuossa on. Ja sitten tuossa on tuo näkyvyys maassa, eli siis valtuutettu havainnoitsee tämä automaattinen järjestelmä, RVR, mittalaite laserilla tai sitten toi valtuutettu havainnoitsee yleensä joku briefingin työntekijä tai sitten lennonjohtaja tai periaatteessa tuo ylläpidon edustaja, kun ne lamppujen väli on se 90 metriä. Silloin kun on huonot tai hyviä, niin ne tehdään usein havainnoitsijan tai automaatin avulla. Kyllä. Ja sitten tuossa on näkölentosääolosuhteista vielä, eli siis sääolosuhteet, jolloin siis tuo näkyvyys pilvestä ja pilvikorkeudesta on vähän. Etäisyys pilvestä. Ja sä sanot näkyvyys pilvestä, no etäisyys pilvestä se tarkoittaa. Niin etäisyys pilvestä ja sitten lentonäkyvyys, niin se tulee itse asiassa tuossa 2 kalvon päästä, että siinä on ne kuvat, mistä miten se määräytyy eri ilmatiloissa, niin katsotaan sitä kohtaa. Nythän tässä minusta pitää muistaa, että näkösääolosuhteiksi ei katsota sitä lentonäkyvyyttä, vaan tämä näkyvyys maassa.
Kyllä. Koska sitä lentonäkyvyyttä ei jatkuvasti määritetä, senhän määrittää vain lentäjä silloin kun se on lennolla. Kyllä, kyllä. Et sen takia nämä VMC-minimit on kuitenkin sidottu maanäkyvyyteen. Kyllä, kyllä. Ja sitten monesti noissa automaattien noissa tekemissä mittauksissa, metareissa ja näissä pitää tiettyä tarkkuutta sitten. Esimerkiksi lennonjohdossa pystyy kysyä sieltä laserista se transmissiometristä sitten vielä vähän lisätietoa siitä, että kuinka matalalla ne pilvet sit oikeasti on. Ja käsittääkseni, mitä mä keskustelin Vaisalan insinöörin kanssa, ja sanoin, että heillä olisi ihan mahdollista laskennallisesti laskea se, että eri lentokorkeuksilla, että paljonko se lentonäkyvyys olisi. Että he pystyisi sen tekemään, mutta sanotaan, että sitä... Ei sellainen tietokoneohjelma. Joo, mutta sanotaan, että sitä ei ole vielä pyydetty. Ei ole pyydetty, niin. Mutta... Keskeytän ihan pieneksi hetkeksi. Joo. Edetään hiukan nopeammin nyt, kun meillä on tarkoitus keskittyä niihin vaarallisiin ilmiöihin. Että näistä voidaan mennä sillä kursorisesti läpi, että enemmän otsikoita kuin niitähän on käyty läpi aikaisemmin sääopissa. Just näin. No tuossa on tuo pilven alaraja, eli alimapilveä pystysuora etäisyys maasta vedestä. Eli siis yölennollahan se oli se pilven alaraja, mikä ratkaisi se 2000. Ja sitten taas pilvikorkeus, mikä päivätoiminnassa se Broken 1500. Se on se yli puolet taivaasta on 6000 pilvikorkeus. Joo, 6000 metrin 20 000 jalan. Enemmän kuin puoli taivasta. Se vähintään Broken pilvi. Ja tosiaan varaintopaikkaahan ei tarvittu, mutta se vaihtoehto... Sitä ei VFR:ssä tosiaan tarvita. Mutta vaihtoehtoinen toiminta. Joka tapauksessa se on kuitenkin hyvä ottaa huomioon, jos on hiukankin epäilystä sään huononemisesta ja se on muutenkin hiukan niin niitä maksimisäitä huonommin. Kyllä, juuri näin. Sitten tuossa on OPSAN 2-1 yleisilmailusta. Siinä on niinku, että sääolosuhteet pitää täyttää nämä vaatimukset ja tuossa on nyt näistä jäätävistä olosuhteista, joita jo aikaisemmin puhuttiin, eli tiedossa olevissa jäätävissä olosuhteissa lentoaika sai aloittaa tai jatkaa, tai sitten jos ohjaaja havaitsee lennon aikana sitä jäämuodostusta, niin pitää pyrkiä pois sieltä. Ja sitten tuossa on lämpötilapilvisyys, eli lämpötilakastepiste tosi lähellä, nolla raja, icing siellä kaforissa, tämän tyyppisiä asioita. Sitten SVC-kartasta nämä jäätävät tutkitaan. Joo, että katsotaan ne läpi. Ja tuossa nyt polttoaineen määrästä, eli siis siinä oli, minkä takia tämän laitoin vielä, niin se oli, että tosiaan myös sit jos sää on pikkasen huonompi, niin polttoaine pitää myös huomioida sitten, ottaa lisää polttoainetta sitten, että ei sitten pelkästään. Yksi kysymys. Kysymys. Siellä opetetaan lentokoulussa ihan yleisesti, että otetaan polttoainetta, se laskettu reitillä tarvittava määrä ja joku reittireservi ja sitten 45 minuutin lentoa varten. Tuossa ei kuitenkaan sanota niistä reittireserveistä mitään. Joo, eli sehän on siis tämmöinen Miksi näin? operaattorikohtainen homma, se reittireservi. Se johtuu myös tuosta tekstin sisällöstä. Tässä nyt sanotaan lähtöpaikalta määrä lentopaikalle, sen pitää riittää. No sitähän ei voi tietää ennen lentoa, sen tietää vasta lennon jälkeen sen määrän. Juuri näin. Sen takia, koska reitillä voikin mennä polttoainetta enemmän tai joskus vähemmän, mutta yleensä enemmän kuin Kyllä. On laskettu pelkästään siinä suunnituslaskelmassa, niin se, jotta se täyttäisi tämän toteutuneen kulutuksen, niin silloin täytyy ottaa jonkunlainen reservi ja se on operaattori- ja konekohtainen, mutta suositus on, että se olisi 10% tai enemmän. Kyllä. Ja lisäksi sen jälkeen, että on 45 minuuttia, silloinhan kun kone tulee sen määräpaikalle, niin siellä on vielä se 45 minuutin polttoaine, ellei se siellä joudu viivytykseen, jossa se saa käyttää tuota reservipolttoainetta. Juuri näin. Ja tuossa esimerkiksi Malmillakin, niin tuossa UFP-lomakkeessa on huomioitu se 15 minuuttia, eli monesti täällä aikaa menee odotusajoissa ja rullauksessa. Joo, niin että se menee vähän pidempään. Tuossa on nyt vielä sitten noista sääilmoituksista, eli siis kun tulee tämmöisiä sääolosuhteita, mitkä heikentää, niin silloin niistä pitäisi ilmoittaa. Ja vaarallisista
lento-olosuhteista myöskin, että myös muut ilmailijat tietää. Mä kysyisin tuosta, kun se oli se ultrakevyet mainittu, että niillä on erilaiset nämä minimit, eikö se ole? Joo. Polttoaineminimit. Kyllä. Se sanotaan vaan, että riittävää. Riittävästi, kyllä, juuri näin. Et se ei ole sanottu sitä 45 minuuttia. Ei ole, joo. Se on se option 2-8, se on just näin. Ja Okei. Joo. Näin. Ja tuossa on niinku tämä on aika kova vaatimus, että ilmailuksen päällikön ennen lentoa perehdyttävä kaikkiin saatavissa oleviin säätietoihin. Ja niin, eli siis voimassa olevat, siis metallit, kuuntelee Atiksen sinne ja sitten myös Staffi ja Kafori SVC, se isompi sääkehitys ja sitten vaihtoehtoinen toiminta. Omassa tapauksessa tarkoittaa yleensä sitä matkalennolla, että siellä on semmoinen Jeppeseni Botlangi siellä takapenkillä, missä on kaikki Suomen VFR-kartat ja sitten näin pois. Sieltä saa ne jaksot. Joo, ja sitten se polttoainehomma, niin se kannattaa aina miettiä sitten pelaa varmaan päälle, ettei tule sitten ongelmia. Ja niin ei saa aloittaa sitä, tää on se käytännössä vähän kertausta. Ja siis paikallislennolla niin tää tosiaan vähän poikkeaa sitten, että se on niinku se niinku silmä sanotaan harjaantuu sillä tavalla, kun paljon jostain yhdestä paikastakin käy lentämässä, niin se, että missä kohtaa, paljonko lentoaika on, sanotaan Degeristä Malmille tai Porvoon jalostamon sieltä tasalta Malmille, että missä vaiheessa sun pitää, tai joku noka ulkopuolelta, missä vaiheessa sun pitää niinku lähteä takaisinpäin, että jos sä alkaa hetken. Niin, jos se muuttuu. Joo, yllättäen. Ja sitä, että koko ajan pitäisi seurata sitä sitten kuuntelemaan Atista ja näin poispäin, että se ei vaan sen hetken vaan koko ajan sitä aktiivisesti. Tuossa on nyt niin kuin VFR-lennoista yleensä, eli pilvikorkeus vähintään 1500. Siinä on näitä sääminimiä. Joo, näkyvyys 5 kilsaa. Ja tosiaan tuossa erityis VFRs 1,5 kilometriä sitten päivällä ja 3 yöllä. Yksi kommentti vielä. Joo. Kun sä lennät valvomattomassa ilmatilassa, niin eihän siellä tarvitse erityis VFR-selvitystä, vaikka siellä on vain 1,5 kilometrin näkyvyys. Mm-hmm. Ei, ja valvomattoman lentopaikan laskukierroksessakin pystyy. Sitä ei kutsuta erityis VFR:ksi muuta kuin silloin, kun se on valvotussa ilmatilassa. Juuri näin, kyllä. Eli se on sääminimit on silloin erilaiset. Valvotussa ilmatilassa sääminimi ilman erityis VFR-selvitystä on huomattavasti korkeampi kuin, niin kuin tuosta näkyy. Kyllä. Kuin valvomattomassa. Juuri näin. Toki se varmaan muuttuu nyt pääasiassa, kun se valvomaton ilmatila periaatteessa nyt pienenee tämän uuden ilmatilauudistuksen myötä tai näin poispäin periaatteessa. Ja eihän se sääminimi muutu valvomattomassa, mutta mahdollisuus lentää ilman selvitystä VFR huonohkossa näkyvyydessä, niin se rajoittuu tilan puutteen takia, kun ilmatilaa rajoitetaan. Kyllä, juuri näin. Tuossa on nyt vielä se, eli koska saa sitä erityis VFR ajaa, eli siis liikennelentäjän lupakirjan ansiolentäjä tai yksityislentäjän lupakirjan haltija, jolla on vähintään 100 tuntia kokemusta, perusmittarilentotaito todettu, yölentokelpuutus. Niin silloin tämä vaihtoehto, että on yölento. Yölentokelpuusta ei tarvita välttämättä. Jos hänellä on 100 tuntia ja perusmittari, joo, aivan. Kyllä. Tai sitten jos sulla on mittarilentokelpuutus, niin se käytännössä niin kuin kattaa. Kyllä. Eli tuossa on se reitillä 5 kilometriä, pilvikorkeus 1000 ja sitten tuossa lentopaikan läheisyydessä niin näköyhteys sen käytettävään kiitotiehen ja näkyvyys maassa vähintään 3 kilsaa ja selväs erosta pilvistä minimilentokorkeuksia noudattaa. Tuossa on nyt vielä kuvana ne VMC-valvotussa, eli pinta 100 jakaa, eli lentonäkyvyys on 5 kilometriä alapuolella ja yläpuolella 8 kilometriä, 1500 metriä pilvestä ja pystysuunnassa 1000 jalkaa sitten sekä pilven ylä- ja alapuolella. Ja sitten tuossa valvomattomassa, miten se tekee, niin siellä on tosiaan tämä 3000 jalkaa merenpinnasta tai 1000 jalkaa maanpinnasta. Niin sen kerroksen alapuolella niin näkyvyys joko 5 kilometriä tai 1,5 kilometriä siinä tapauksessa mittarinopeus on maksimissaan 140 solmua maa- ja vedenpinta näkyvissä ja selvästi erosta pilvestä. Yes. Se on niinku siinä, ja tuossa on lähialueella vielä laitettu, eli siinä on tosiaan 1505 kilometriä
millä mikä paitsi lähialueelle saa sitten sen erityis-VFR-selvityksen. Kyllä, juuri näin. Tuossa on nyt noista säätiedoista vielä, eli siis jos esimerkiksi noita lentosuunnittelua tehdään, niin se, että se matemaattinen mallihan toimii noin 3 päivää. Eli siis jos lähdetään siitä, että halutaan viikon päästä lentää, niin sanotaan, niin se alkaa niin kuin viikon päästä jo mennä 50-50, että se että se malli huononee, ja tämä pitää aina huomioida myös, että ne on matemaattisia malleja, että ne voi olla yleensä ne on huonompia mitä ennustetaan, mutta joskus päinvastoin, mutta pienillä juuri näin. Ja tuossa on nyt niinku mitään juttuja, esimerkiksi tuossa on nyt niinku sadetta, pilvisyyttä, tuulia, lämpötilaa, mitä voidaan katsoa sitten noista. Siitä voi päätellä sitä. Voidaan päätellä. Ei ainakaan kauan ennalta ennustettuihin vaaratilanteisiin tarvitse joutua, koska ne on tiedossa. Kyllä. Ja sitten tämä yleiskuvasäästö, eli tämä SVC-kartta, niin siitä kaikki nämä rintamat, tämmöiset merkittävät sääilmiöt, turbulenssialueet, jäätävät alueet ja tämä ukkoset ja tämän tyyppiset, niin siitä saa aika hyvän kuvan. Yleensä hyvä tapaus ja SVC-kartta esimerkiksi kun matkalennon lähtee, niin piirtää sen reittiviiva siitä ja katsoo, mitä niin kuin ilmiöt siinä matkalla esimerkiksi tulee. Mä olisin taas kysynyt vielä yhtä asiaa sitten ukkosia, jos esimerkiksi ukkosista mainitsit jo. Niin niistähän ilmoitetaan muuallakin kuin SVC:ssä. Joo, eli se löytyy niistä tämä Significant Meteorological Conditions, Sigmetit siellä, kyllä. Ja silloin, jos sille alueelle on sigmettejä, jolla aikoo lentää, niin on hyvä katsoa mihin päin ne ukkoset menee ja miten ne aikoo tehdä, koska siellä on jonkunlainen ennustus siitä, mihin ne menee. Kyllä. Ja minkälaisia ne. Ja tuossa loppupuolella esitystä, niin siinä on kuvattu itse asiassa kylmä ja lämmin rintama ja sitten okkluusiorintama, mitä ne tekee. Mutta siis käytännön nyrkkisääntö on sellainen, sanotaan, että jos sä joudut lentämään vaikka Malmöön Turkuun ja sulla on joku rintama siinä välissä, niin ei se yleensä kauhean hyvä idea, jos sanotaan perus VFR:ssä lähteessä niin rintaman läpi sitä ajamaan. Se yleensä. Joskus rintama voi antaa aika paljonkin sitä säätä. Joskus voi olla heikko rintama ja se jää pieneksi yläpilvisyydeksi melkein, jos sattuu. Nyt on ollut viime aikoina just semmoisia, että heikko rintama on ollut Suomen poikki ja se ei ole oikeastaan paljon näkynyt muuta kuin pilvisyydessä. Joo. On enemmäkseen kylmiä rintamia, mutta erittäin heikkoja. Kyllä. Eli ja tosiaan niin sään vertailuun sillä sanotaan aikavälillä kai, että ei vaan katso yhtä karttaa, vaan se tosiaan, että esimerkiksi nytkin jos seurataan sitä keliä, niin me seurataan vähän pidemmällä aikavälillä muutaman tunnin ajan, niin me saadaan kuva siitä, mihin se kehittyy. Sitten tuossa on Kafori, mistä on aina hyvä katsoa nämä ylätuulet, 0 raja ja sitten nämä sääluokat. Tuolta noihan löytyy siitä säähaitarista tämä OMD ja X. Ja nyrkkisääntönä se, että aina niin kuin huonompaan päin se tulkitaan, että jos se on siinä rajalla, O tai M rajalla, niin sanotaan sitten otetaan se O mukaan, niin se on varmaan päälle pelattu siinä sitten. Ja tosiaan staffi, tosiaan reittiliikenteen ja sotilasliikenteen tarpeisiin varten pääasiassa laaditaan ja esimerkiksi metareissa, mitä ne eroaa Malmilla ja esimerkiksi Vantaalla, niin Vantaalla, kun Vantaa on sen verran strateginen kohde, niin se ihmishenkilö aina tarkastaa sen metarin validiteetin, mutta sanotaan, että jos Malmilla, niin se on automaatin tekemä, niin kuin, että siinä on se ero. Trendi on tosiaan tuo laskeutumisennuste. Missä se trendi sitten julkaistaan? Se on siellä tämä esimerkiksi Vantaalla, niin sehän on sinne se on siellä Metari ja Taffi-yhteydessä sinne. Se ei ole Taffissa. Metarissa. Se on vain Metarissa itse asiassa. Joo, Metarissa. Se on Metarin lopussa. Koska Metarhan on vain sääraportti. Se on havainto, joka kuvataan siinä raportissa. On taas trend-ennustehan on se 2 tunnin pätkä. Joo. Ja se kun tulee jokaisen
jokaisen metarin lopussa silloin, kun lentopaikalla on paikalla meteorologi, jolla on oikeus se laatia. Juuri näin, juuri näin. Ja Helsingissä vain Suomessa on, ei ole muualla. Kyllä, se on aina. Ulkomaisia karttoja tai sääsanomia kun lukee, niin siellä näkee aina silloin tällöin tämän trendin ja sitä ei aina huomaa, koska siellä voi lukea pelkästään nosi. Ja se on trendi, mutta se tarkoittaa, että se sää ei sitten muutu. Kyllä. Ei monet ei havaitse sitä ennusteissa, nämä tavalliset pilotit. Ne ajattelee, että mitähän toikin sana tuolla nosi. Juuri näin, juuri näin. Niiltä sanoa, että se on ennuste. Kyllä. Tuossa nyt vielä sitten tämä autometari, eli siinä kannattaa olla tosiaan huolellinen, että kun automaatti tekee, niin siinä on näitä, ja sitten tietenkin tässä on muita. Niiden lähteet on erilaisia. Kyllä. Sitten meillä on näitä AVS-metareita Suomessa, mitkä on näitä Automatic Weather Station. Yes. Ja niitä on muualta kuin lentopaikoista. Kyllä. On erilaisista säähavaintopaikoista pitkin maata, riippumatta, että onko siellä lentokenttä tai ei. Kyllä. Sitten tuossa on ihan niinku mahdollisuuksia käyttää sitten vielä tämmöisiä rannikkoasemia tai sääkameratietoja. Aika paljon on esimerkiksi web-kameroita, miltä sä näet sen aktuaalikelin, tai sitten ei se huono vaihtoehto ole soittaa paikan päälle ja kysyä, että millainen sää. Jos siellä on joku tuttu, jonka luo on menossa, niin kysyä pääseekö. Kyllä. Ja sitten vielä toinen henkilö vielä vähän niin kuin tietää aiheesta, niin se helpottaa. Niin, jos on vähänkin koulutusta siihen suuntaan, että ymmärtää minkälaisia säitä lentäjä kaipaa. Juuri näin. Ei ole välttämättä samanlainen kuin joku lomailija kaipaa. Just näin. Ja tuossa on tuo näkyvyysmittari siis lähellä Ilsin glidepattia ja siis se on yleensä niin kuin tuulimittari tosi kosketuskohan lähellä, eli parista metristä niitä tuulta mitataan, eli niitä löytyy. Ja tuossa on nyt autohavainnoista vielä, eli ei valvota, ja siis se, että jos jatkuvasti seuraat, niin sillä tavalla sä saat aika hyvin kuvaa siitä, että miten se asia menee, mutta sitten jos käyt säännöllisesti lentämässä ja otatkin sen yksittäisen mittauksen jostain, niin se onkin vähän vaikeampi sitten katsoa. Että mä olen havainnut joskus esimerkiksi Vesivehmaalla sellainen mittari oli, nythän se asema ei enää toiminnassa, se vaurioitui ja se on niin kallis korjata, että ne ei halua enää sitä laittaa, mutta se mittari, se Vaisalan laite, niin se uskoi joskus olevan kavokei, vaikka oli hyvinkin scattered pilvi. Just näin, Se ei nähnyt pitkään aikaan siinä havaintokohdassa pilveä, vaikka sitä oli muualla. Kyllä. Mutta se tuuli vaan ei kuljettanut niitä sen mittarin yli. Niin se ei nähnyt niitä pilviä pitkään aikaa ja se rupesi sanoa, että okei. Juuri näin. Eli se just, että on auto. Ja ne voi olla silti ihan merkittävässä matalahkossakin korkeudessa joskus semmoiset. Kyllä. Sitten välillä noissa autometareissa käy se, että on semmoinen pieni pilvi jossakin, mutta se periaatteessa just mittaa siitä kovasti. Niin, se sanoo, keli on. Jopa täyskattoa on tarjottu melkein kavokkiin. Kyllä, juuri näin. Eli se, siinä kannattaa huomioida toi. Tuossa nyt mitä puhuitkin, SIGMET, eli 4 tunnin välein ja kaikki tämmöiset voimakkaat sääilmiöt, todella kova jäätäminen, turbulenssi, sitten kaikki nämä erilaiset ukkoset, mitä on. Ja sitten VX, pikansallinen lentäjän ilmoitus, mikä koskee säätä, ja sitten täällä on niin kuin lentoasemat pystyy varoittamaan sitten vielä, eli pääasiassa lentäjien ilmoituksien pohjautuu ja sitten miten ne menee. Ja tuossa nyt lennon suunnittelusta vielä, eli esimerkiksi jos me jotain matkalentoa lähtee lentämään, niin miettii esimerkiksi 100 kilometrin käytävä reittiviiva molemmilla puolilla ja sitten katsoo Gaforista, Metarin, Taffit, Sigmetit, VX-repit. Siitä matkalta esimerkiksi reittipulletin, niin sekään ei huono vaihtoehto tilata, kun sen ilmaiseksi saa. Ja tää on nyt mun mielestä olennainen näistä säähommien kanssa, niin ratkaisut ajoissa. Et se on aina fiksu päätös, niin että jos keli on tosi huono, jos on pakko päästä jonnekin määränpäähän, niin se ei ole missään nimessä raukkomainen ratkaisu, että todetaan, että mennäänkin autolla ja päästään varman päälle sinne perille. Joskin hieman hitaammin, mutta toisaalta pääsee ovelta ovelle sitten, kun lentokoneella harvoin pääsee. Juuri näin. Vesikone on poikkeus joskus harvoin. Juuri näin. Mökin ovelta toisen mökin ovelle. Kyllä.
Ja tosiaan muiden pilotti-ilmoitukset. Tuossa oli niinku käyty normistot läpi ja nyt tässä on niinku näistä niistä ilmiöistä, eli siis näkyvyydestä yleensä, eli siis kilometreinä tai metreinä. Ja kaikki tämmöinen leijuva kiinteä aine, savu, pöly, suola esimerkiksi heikentää. Samoin esimerkiksi vasta aurinko tulee. Niin sehän ei näy niissä metreporteissa tämä vasta-aurinko, se on lentäjän ongelma. Se on juuri näin, ja vaikka sulla on aurinkolasit päässä ja visiirit, niin välillä se oikeasti... Jos suolilasi on vähän sottainen ja kulunut, niin eihän sitä vasta-oloa näe ulos paljon mitään. Juuri näin. Ja tuossa on nyt erilaisia näkyvyyksiä, että vaakanäkyvyys, slant range, sitten tuossa on viistohomma, lentonäkyvyys ja sitten meteorologinen näkyvyys vielä. Ja tämä. Ja sitten, että siinä on niinku erilaisia sitten tuo RVR vielä. Eli erilaisia termejä ja se on hyvä tietää sitten. Tuossa, niin kuin sä sanoitkin, että kaikki tommonen niin naarmuinen, likainen tuulilasi, vesilumisade. Se on sen pilotin lentonäkyvyys, joka siitä koneesta näkyy. Kyllä, ja hän on ainoa henkilö, kuka pystyy sen arvioimaan, että mikä se... Ja hän voi ratkaista vaikka varakentälle menon, kun ei näe tarpeeksi, vaikka joku toinen saapuukin sinne määräkentälle vastaavasti. Kyllä. Eli tuossa on just tämmöinen meteorologisen näkyvyyden ja lentonäkyvyyden ero. Sitten tuossa on sateesta yleensäkin, eli siis tiivistynyt vesihöyryy ja sitten alkaa pudota siellä noiden tiivistymisytimen ympärille jotain pölyhiukkasia ja tämän tyyppisiä, mihin ne muodostuu, niin siinä on erilaisia näitä tihkua, sadetta, sitten on tämä jäätävä sadetihku, mikä on se huonoin vaihtoehto. Eli... Jäätävä sadehan on kaikkein pahin niistä, sille tulee isoja pisaroita, joista tulee paksu jää nopeasti. Kyllä. Ja se on just, että kun koneet ei ole hyväksytty jäätäviä tuolta, se sade näyttää joskus. No tossakin on ukkoskuuron, tai sanotaan kuuropilvestä tulevaa vettä. Joo. Ja siinä näkyy, että kaikista kohdista sen veden sateen läpi ei näy horisonttia. Silloin kannattaa miettiä, tekeekö pienen mutkan, että pääsee sellaista linjaa, josta horisontin näkee koko ajan edessä. Kyllä. Siis takana oleva horisontti ei auta niin paljon lentää, mutta edessä on. Juuri näin. Ja tosiaan tuossa tuo virkailmiö, eli se sade ei tukkaa. Se kuivuu matkalla, joo. Ja sitten tuossa on vielä tämä jäätynyt sade, eli lumisadetta, räntää. Sitten on noita lumijyväsiä, tämmöisiä snow cranesia, tämmöisiä manneryynin näköisiä. Sitten on noin ice pellets, jääjyväset. Se oli mielenkiintoinen kuva tässä. Se on, joskus junallakin on vaikea päästä lumiesteiden läpi. Joskus, kyllä. Toi voisi olla Norjasta tai sitten jostain vuoristoisesta maasta, jossa tulee suuria lumisademääriä. Ja tossakin on 3-4 metrin kinokset sitten. Kyllä. Ei sieltä niin vaan pääse. Juuri näin. Lentokoneelle ei sentään. Yksi pieni ehdotus. Mennään välissä pikkusen eteenpäin ja katsotaan niitä vaarapaikkoja, että saat, niin hypätään näistä, kun meillä on niin vähän aikaa. Joo. Tuossa on nyt sumusta, erilaisia sumuja. Sumu on vaarallista. Ja erityyppisiä, eli näkyvyys tippuu. Ja yleensä lämpötila kastepiste. Mikä näkyvyys on sumussa? Minkälaisia? Tuossa se sanotaan. Muutamia metrejä. Näkyvyys on alle kilometri. Alle kilometri, joo. Mites se on yli kilometri? Mutta silti huono. Sitten se on utu. Niin no. Ja tämä yleensä näkee se lämpötila kastepisteen välistä erosta, eli ei tarvitse edes lähteä matkalennolle. Sä näet, että jos ne on sama tai tosi lähellä toisiaan. Tuossa on säteilysumusta, tuossa on kuva siitä. Joo, siinä on tullut säteilysumu tai tämmöinen sumu joskus syntyy päivällä ukkoskuuron jälkeen myös. Ja se on haihtumissumu silloin, koska ukkoskuuro on piskannut valtavan määrän vettä maahan ja maa on ollut lämmin vielä sen polta päivänä ja sitten tulee ukkoskuuro siinä lämpimän maan päälle. Sieltä rupeaa, se on lämpimämpi kuin ilmaa, siinä muutenkin kohoaa ilma, niin se runsas vesimäärä rupeakin haihtuu, tekee tämmöistä pilveä metsän sekaan. Joskus ne on laikukkaita usein, koska se ukkospilvi ei saa tasaisesti joka paikkaan, se on paikallisia sateita. Ja maanpinta ei ole samanlainen kaikkialla, että ne tulee ihan tiettyihin kohtiin, mutta joskus näkee tommosia
Sitten tuossa on advektiosumu, eli siis lämmin kosteilma menee kylmän pinnan päälle ja siis tämä yleensä suurten vesistöjen lähellä advektiosumu näkyy. Tuossa on kuva. Syksyinen ilmiö yleensä meillä, koska silloin vesialueet on lämpimämpiä ja maa rupeaa jähtymään, kun tuo aurinko enää lämmin. Kyllä. Sitten on tuo orografinen, eli siis yleensä vuorenrinteellä Suomessa on hirveästi enää vuorenrinteitä. Meillähän ei joku, jos Haltille sitten ja sekin on melkein kokonaan Norjassa. Kyllä, kyllä. Tuossa on nyt kuvasin kahvit. Tässä on nyt orografinen sumu. Kyllä se kaunis päällä voi olla joskus, kun sä ajat tietä pitkin. Just. Ja lähestyt alueella pilveä ja menet sinne pilveen ja sitten se muuttuu sumuksi, kun se on maaton. Juju. Kaunis pää on sellainen pitkä loiva iso vuori. Ja sinne on pitkä loiva nousu ja se on mielenkiintoinen katsoa, kun autolla ajaa, että se menee niin kuin pilveen siinä matkan varrella. Joo. Sitten tuossa on tuo merisavu, eli siis kylmä, kuiva ilma lämpimän veden päällä. Ja muodostuu tuossa on nyt kyllä takas kuva. Kylmä ilma tiivistää sitä merestä nousevaa vesihöyryä tämmöiseksi steaming fogiksi. Ja sitten on jääsumu. Tätä on välillä, kun esimerkiksi yölentokoulutusta ajanut, niin on ollut tämmöistä jääsumua. Semmoinen pieni kerros sanotaan siitä, kun se rotaation jälkeen, niin se on pieni kerros ja sitten taas on hyvä. Läpi. Joo, se saattaa olla sillä lailla, joskus on paksumpiakin. Joo. Tuossa on tuo utu, mistä puhuttiin, eli siis ilmankosteus yli 90%, näkyvyys yöstä 10 kilometriä. Osassa utukelejä voi lentää VFR, mutta niissä kaikkein huonoimmissahan se ei oikein onnistu. Kyllä, juuri näin. Sitten tuossa on aueri, eli siis voi olla hienojakoista pölyä, suolaa, savua ja näkyvyys 8-15. Nyt kun Hesassakin on yritetty siivota katuja, mutta auerta tulee kuitenkin katupölystä esimerkiksi kaupungin päälle, että sen näkee, että se on roskakakko, jos lentää korkealla. Kyllä, juuri näin. Sitten on noin metsäpalot, mitä aikanaan silloin oli. Savua riittää. Kerran oli Kemissäkin niin paljon, kun mä olin silloin siellä, niin paljon venäläisistä metsäpaloista, että ei siellä meidän ole eteensä nähdä. Auer pudotti näkyvyyttä tuonne pari kilometriä. Kyllä, juuri näin. Se heikentää aika nopeasti sitten. Tuossa on nyt sumun hälvenemisestä yleensä, siis ilma lämpenee esimerkiksi tänään nyt tämän Malmilla, niin että just tapahtuu sitä, että sitten sade, eli siis vapautuu energia, ilma lämpenee, tuuli tasoittaa niitä. Sitten on tässä nämä keinotekoiset hälventämiset, esimerkiksi keinotekoisesti lämmitetään ilmaa, sitten esimerkiksi kiitotievalot pistetään ne päälle, ne vähän toimii tästä jättöpyörteet. Ja esimerkiksi jonkin verran isojen suihkumoottoreiden lämmitysvaikutuksia takana voi vaikuttaa. Se ei, tokihan siinäkin on vesihöyryä paljon siinä pakokaasussa, mutta se kuitenkin lämmittää niin paljon, että se nousee ja se niin purkaa semmoisen uran siihen kiitotien päälle, kun siitä iso suihkari lähtee. Kyllä. Tuossa on nyt sitten CP Cumulonimbus ukkospilvi, mikä ja siis näähän on siis CP ja sitten se Tower Cumulus, mitkä erikseen metareissa mainitaan, että siellä on nyt, mitä tässä nyt on, että alijäähtynyttä vettä ja siellä on tosiaan... Ne ulottuu Nouvarajan yläpuolelle, joten sinne sen takia tulee sitä alijäähtynyttä vettä. Kyllä. Sieltähän se syntyy siellä yläpuolella. Vastaisesti. Sitten tuossa on noin nousuvirtaukset ja laskuvirtaukset, niin mietitään joku tuollaisen pikkuisen nousuteho ja sanotaan paljonko mennään, niin kyllä noin moninkertaisesti. Joo. Mä olen ollut joskus ukkosen yhteydessä semmoisessa nousuvirtauksessa, että mä en päässyt alas. Just. Ei. Joo. Tehoja ja laippoja, mikään ei auttanut. Sieltä ei päässyt alas. Se nosti kuin iso käsi. Ja sitten kun se meni ohi, niin sitten pääsi alas. Just. Ja just. Sitten tuossa on toi kova turbulenssi ja voimakkaat puuskat kanssa. Sitten tässä on näkymiä, mitä voi tulla. Mitä voi pahimmillaan tulla, joo. No golfpalloilla heitetty yhtä, tai ne on vissiin vähän vielä isompia, noin isot rakeet tässä vasemmassa. Se on se Sassin homma. Sassin. Tutkakupun meni muuksi. Joo, kyllä.
lomma ja vähän mihinkin. Sitten tuossa on nyt näistä ukkosista yleensäkin, eli siis ilmamassa, eli helleukkonen ja sitten rintamaukkonen, ja yleensä mitä tarvii syntyyksen, niin kosteutta, lämpöä ja sitten tämmöinen niinku ylöspäin suuntautuva. Se lämpöhän rupeaa panee ilman nousu. Kyllä, ja sitten yleensä ukkonen, niin se on niinku, että siellä on erilaiset ne varaukset, eli yläosassa on positiivista, alaosassa negatiivista, ja jänneteen ero sitten purkautuu salaman. Siellä on sitten pilven sisäisiä salamia myös. Joo, ja sitten vielä myös näitä, mitkä tulee maasta pilveen päin, että se ei pelkästään pilvestä alaspäin. Ja tuossa on ilmamassaukkosesta ei niin näkyy, että siinä on 3 tämmöistä vaihetta, miten se tulee, ja yleensä iltapäivällä niin näkee, että 2-3 tuntia, niin se on aika pitkä aika kuitenkin, mitä se voi pahimmillaan olla. Joo, kyllä. Ja tuossa nyt niin näkyy, että yksisoluinen ukkonen. Joo. Ja siinä nyt nähdään, että esimerkiksi Vincieri tuossa kypsyysvaiheessa voisi olla, ja sitten tämä kypsyysvaiheessa on eniten niitä ongelmia. Joo. Tosin vielä hajoamisvaiheessa on tätä laskuvirtausta, kovaa ilmamassojen vajoamista maata kohden. Kyllä. Tuossa on nyt rintamaukkosesta kuva, eli kylmää rintamaa yleensä ja yöllä päivällä maalla merellä ja kaikki vuoden aikoina, eli siis tuntee tämmöistä painostavasta ilmasta yleensä, että se lähestyy. Sitten on salamointi, jossa nyt yleensäkin koko ajan salamoita iskee ja tiettyjä paikkoja maailmassa, missä eniten niin tulee sitä salamointia sitten. Tuossa on nyt vähän kuvia sitten vielä. Täällä salamointia edes. Joo. Pannamin tosiaan räjähti se polttoainetankki sitten. Ja tuossa spraitit. Joo. Eli ukkospilvestä avaruuteen ja nehän ei meitä lentäjinä pääse koskettaa, ne on niin korkealla. Se on semmoinen nice to know enemmän. Tää on nyt tää syöksyvirtaus microbursti, eli se on vaaratekijä, joka voi haitata yllättäen ukkospilven läheisyydessä. Se ei tarvitse olla itse pilven alla. Kyllä. Se suuntautuu siitä niin kuin ulospäin vähän. Ja suurin ongelma tuossa on just se, että esimerkiksi tuulen nopeus yhtäkkiä muuttuu täysin vastakkaiseksi ja silloin sitten tulee ongelmia tosiaan. Lähestymisen aikana ennen kaikkea tulee isoja ongelmia. Kun on pieni korkeus ja pieni nopeus, niin sitä ei kestä hirveästi mennä muuttelee hetkessä. Tuossa on itse asiassa kuvakin siitä, eli siis alaspäin suuntautuva syöksyvirtaus, eli miten se niinku käytännössä menee. Eli ennen sitä niin tulee vastatuuli. Kyllä. Ja sitten se nostaa konetta, koska ilmanopeus kasvaa yhtään. Eli ongelma aiheutuu siitä just, että pilotti sitten vähän niin kuin vähentää tehoa ja näin poispäin, sitten se tuleekin alaspäin suuntautuva, jolla saat pienellä teholla ja matalalla, mikä kyllä. Se ongelma aiheutuu siitä. Tuossa on vielä sitten niin kuin lähestymistä tehdessä, niin aina kannattaa varautua siihen, mitkä on niin kuin ohjaamossa huomioitavia juttuja, siis kiihtyvä ilmanopeus, hidastuva maanopeus ja niin kuin näkyy tuossa, että siis ainoastaan toi maksimiteho, maksiminousukulma, niin sillä se voi pelastaa sen tilanteen, mutta se, että niin kuin ymmärtää ja huomioi ton mahdollisuuden, että semmoinen on. Ja tuossa on vielä sitten niin kuin takaisin alkuperäisen kone lähtee vajoamaan. Ja nyt on viimeinen hetki aloittaa ylösveto tuossa vaiheessa ja sitten jos ei sitä tee, niin sitten on liian myöhäistä. Tuossa laskuvaiheessa 3 kohdalla vaaditaan aika tiukkoja toimenpiteitä, jotta se tehonlisäys riittää. Mä kerran jouduin Ouluun mennessäni R-rovilla antamaan 200 jalan korkeudessa lyhyellä finaalilla täyden tehon, ettei vajonnut maahan. Just. Ukkospilvi oli siellä kentän toisella puolella, siitä tuli just tänne. Juu. Eli ihan semmoinen huomioarvoinen homma. Ja sitten tuossa on tuo Vincier-ilmiö, eli siis äkillinen tuulen nopeuden ja suunnan muutos, mikä vaikuttaa ja tähän näin. Ja sitten niissä on yleensä ne laitteet nykyään on kentillä jonkun verran jo, että ja sitten herjaa ja antaa osviittaa. No olisi kysymys, joka oppilas voisi esittää. Joo. Kun kuitenkin silloin kun lennon teoriaa käydään, niin kerrotaan, että lentokonehan lentää vain ilman läpi, ei se ota huomioon maata.
eikä otakaan tavallaan siinä periaatteessa. Mistä se johtuu, että se ilmanopeus muuttuu tuossa, ja kun se lentää ilmalla, vaikka se ilman jonnekin liikkuu, niin sehän menee vaan sen ilman mukana, mutta nopeuden pitäisi pysyä periaatteessa samana. Mistä se johtuu, ettei se pysy? Niin, no siis miksi nopeus... Sillä on inerttiaa sillä isolla koneella, massalla. Jos ilmavirta äkkiä muuttuu, niin se kone ei seuraa täysin sitä. Jos se nopeutuu huomattavasti, niin ilmanopeus koneella kasvaa, koska sen massa ei seuraakaan sitä ilmamassaa, kun se on niin suuri liike. Joo. Se on sitä omaa hitautta. Kyllä. Massahitautta. Sen takia se tekee. No vaikuttaako se sitten, jos sanotaan, tehdään oikein kovalla tuulella lentoon lähtö vastatuuleen, vaikka 40 solmua, ja sitten lähdetään kaartaan myötätuuleen, niin pudottaako se sitä konetta, se myötätuuleen kaarta? Onko siinä vaara sakata? Kyllä se aina sanotaan, että jos on paljon iso tuuli, niin siinä on ongelma etenkin nimenomaan just siinä kaartovaiheessa. Mutta jos sä lennät kuitenkin kaartoa oikealla mittarinopeudella koneen asennolla, niin se kaarto on niin hidas ja se tuuli on kuitenkin jatkuva, niin se kone ehtii mennä sen ilman läpi. Se, mikä aiheuttaa visuaalilennossa sen ongelman, on se, että sulle tulee mielikuva, että se kone kiihtyy huomattavasti, kun se siirtyy siihen myötätuulin vaiheeseen. Sä luulet, että se menee paljon kovempaa ja uskon, että nyt sitä voi vähän vetää, mutta ei se kestä, kun ei sillä ilmanopeutta, se on vaan maanopeutta, kun se menee myötätuuleen. Ilmanopeus ei välttämättä yhtään kasva, mutta se harjakuvitelma tulee, sitten maisema rupeaa vaihtua äkkiä. Kyllä. Et ihan huomioon. Mitäs kello? Pidettäisikö me nyt sovitaan, että kellaan niitä kuvia muutaman läpi sillä pikatahtia. Tuossa on nyt alijäähtyneestä vedestä mainittuna, mistä se syntyy. Eli sitten jäätämisestä, eli lisää konemassaa. Ja tässä on nyt nämä huurejää. Sehän on, koneen tulee huurejäätä vain parikkeerauksen aikana. Kyllä. Se on tätä. Sitten on tämä miksi se niitä rosoja ja raimaisuutta tulee lennolla. Kyllä. Sitten silloin nähdään, että ne haittaa kyllä siipiprofiilin nostovoima-ominaisuuksia huomattavasti, kun on ton näköisiä. Kyllä. Ja sitten kastimen jäätymisestä just tässä oli käytiin läpi, että miten se menee. Ainoa mistä ei puhuttu, niin on se, että jos se joudut käyttää pitkään ja paljon kaastia tulee, niin sun kannattaa polttoaineen kulutus säätää seosta hieman, koska se, eihän sitäkään turhaa sitä ylirikasta seosta syöttää, kun se lämmin ilma aiheuttaa sen se tiheyden pienenemisen, niin sinne, mutta sen paineolot ei muutu, niin se imee bensaa liikaa se lämmitetty, etulämmityksen lämmitetty ilma. Siihen nähden, että sinä syöttää sitä kylmempää. Niin sen pitääkin hiukan laihentaa, jos joutuu pitkään lentää, eikä ole varaa tuhlata polttoainetta ihan mielinmäärin. Hyvä huomio, juuri näin. Matka on niin pitkä, että ei voi esimerkiksi ajatella, että polttoaineen kulutus nousisi 15%, että sitten ei enää pääse perille. Tuossa on nyt sitten erilaisia heikkoja, tämmöistä vähän kohtalainen pari senttiä minuutissa. Ne on niitä ilmassa tapahtuvia, lennolla tapahtuvia. No sitten tuossa on tuulesta yleensäkin, että miten mitataan, mitä tämä vaikuttaa, ne painegradientit menee. Kitkakerros. Malmilla etenkin 3.6 ja aikanaan silloin 2.7, nyt ne puut on hakattu siitä, mutta sanotaan, että just tuossa kun sä tuut siitä tuon metsän päältä ja näin, niin siinä on monesti tätä kitkakerrosvaikutusta. Siinä tulee tuulen hidastumista, tulee alaspäin. Joo. Ja tietenkin jos on oikein kova tuuli, niin tuo kitkakerros paksuntuu. Se sekoittaa korkeammalta ilmaa ja se voimakas virtaus repii puista enemmän tehoja. Joo. Sitten jos on turbulenssi yleisesti, eli turbulenssi on
kanssa joskus paha, mutta pahin turbulenssi on siis siivenkäykipyöriä, mutta no tässä on nyt erilaisia ilmaturbulenssi, kyllä siellä voi ihmiset lentää kattoon lentokoneessa, kun sattuu kovaa turbulenssi. Tuossa on vuoristo, tai tämmöisissä sola-hommissa. Solatuulet. Ja sitten tuossa on nämä sun mainitsemat jättöpyönteet just, että koneen paino ja kohtauskulma ja tehoasetus vaikuttaa sitten tuohon. Se on itse asiassa yllättävän hyvä se pieni nopeus suurella kohtauskulmassa, niin silloin tulee aina isot pyörät. Ja siinä on oikein nettikuva. Nettikuva saa, kuinka ne tulee. Sitten tuossa on mekaanisesta turbulenssista, eli siis maasto ja rakennukset aiheuttaa sitä pyörteilevyyttä. Tuossa on esimerkiksi harjanteet, kukkulat, miten ne... Roottori tulee tuollaisen jyrkän harjanteen taakse. Joo. Purjelentäjät kokee tuosta joskus ongelmia esimerkiksi Kebnekaisella, jossa on jyrkkiä vuoren seinämiä sen Paittasjärven rannoilla. Ja sieltä jos tulee väärästä paikasta sillä pursikoneen, niin kun osuu tuollaiseen roottoriin, niin se voi ruveta tekemään vaakakierteitä väkisin. Ei siinä auta mikään. Kyllä, kyllä. Sitten on termisturbulenssi, tommonen. Niin, kaupungit nostaa. Sitten tuossa on lämpimästä rintamasta, eli siinä SVCstä, niin tuolta se näyttää. Ja tuossa on nyt vielä sitten, että näkyvyys heikko ja monesti kohitetaan, niin sumunen. Ja tuossa on niinku tämä jäätävä sadetta ja tuossa on nyt näitä vaaroja, eli siis jäätämistä, pilven sisällä rosojäätä, sekoittunutta jäätä ja huono näkyvyys ja tämän tyyppisiä. Jos tuossa tullaan niin rintamaa vastaan, niin siinä tämähän on lämmin rintama tämä kuvassa. Joo. Niin, kun se etenee, niin se pääsee lämpimämpään ilmaan tietysti. Ja jos se nousee, niin se pääsee vielä nopeammin tässä tapauksessa. Kyllä. Sitten tuossa on kylmästä rintamasta, tuossa on Malvilta kuva kylmästä rintamasta. Joo. Ja tuolta se näyttää SVC-kartassa sitten. Ja tuossa on niinku kylmä ilmassa siis lämpimaalle. Tää on niinku laajasti ottaen se vaaratekijöitä rintamissa on se, että kylmärintama liikkuu paljon nopeammin, siinä on voimakkaammat tuulet ja siinä on enemmän turbulenssia ja siihen kehittyy ne ukkospilvetkin, jos rintamaa tulee, niin mieluiten. Joo. Lämpimän rintaman ukkostahan kehittyy korkealle, koska se kiilaa sinne ylös sitä ilmaa, siellä se sitten rupeaa nousemaan. Kylmärintaman ukkoset alkaa matalammalta kuin lämpimän. Et sen takia just nimenomaan harrastelentäjille niin se on just enemmän tärkeä huomio. Tuossa on itse asiassa vaarat laitettu vielä, eli CP sisällä jäätämistä, silojäätä, rakeet, salamati, windsieri ja turbulenssi monesti mitä. No rakeet, kun ne hakkaa pikkupäätä, niin tuntuu, että niissä tulee ikkunasta sisään. Juuri näin, juuri näin. Sitten tuossa on vielä okkluusiorintama laitettu, eli miltä se näyttää. Siinä on hyvä kaavakuva semmoisesta. Joo. Ja tuolla on kitkakerros jarruttanut kovasti, kun se on kääntynyt takaperäiseksi toi rintamalinja tuolla maan lähellä, vaikka se etenee tuonne oikealla. Tää systeemi. Se puskee niin kovaa toi kylmempi ilma, että se tekee tuollaisen taipuman sinne alas, siihen rintaman seinämään. Tuossa on sitten lämmin okkluusio, eli siis viileä ilmassa ottaa kylmä ilma. Ja yleensä pilvet on tuolla ylempänä ne isot pilvet ja alhaalla on vaan nyt pienempää. Ja sitten vielä kylmä okkluusio, eli niin kuin näkee, että CP ja ukkonen mahdollisia voimakkaat kurvia. Se on tyypillistä. Ja tämä oli tässä. Kiitos. Kiitos vaan, hieno juttu.